Vähän liian aplodit, suuret aplodit tuli Pavelille, mutta otetaanpa Vikille oikein raikua aplodit. Hän on edelleenkin minun veljeni. Hän jännittää mun puolesta. Okei, mennään. Niin, kerroitko sä, minkä takia mä laulan tätä laulua? Sara Leander kutsui mut kerran kotiinsa. Se oli upea koti, en mä halua kerran, se oli tosi kiva. Ja hän lahjoitti mulle sen levyn. Ja sitten kun Sara Leander, hän oli kuuluisa nimenomaan sillä matalalla äänellä, hän oli suosittu Saksassa. Niin sitten kun hän tuli minulle, se, Victor, voimmeko laulaa yhdessä romance? Siitä lähtien olen harjoitellut, mutta häntä ei enää ole, mutta veli saa korvata hänet. Kun yön seudun peitti varjollaan, sun nimeäsi kuulsin vaan. Ja mieleni säen se toini soi, ja taas mä tunsin tuoksut lentojen. Voi unelmissa siellä nähdä sun ja mun. Ja näin, kun tiellä kahden käymme haaveille, sä luon ainoa ja kaikki huolet katoaa. Vain rakkauden lauluvallan saa. Nyt kaikon luton onni haalemain, ja taivaus on täällä seuranain. Tuo laulu, joka rintaamme toi, ei soi, ja nyt on ympärilläin hiljaisuus. Sua odotella havaan kuolemaan. Mä saan, ja kun on edessäni iän kaikistus, sun luoksen saan. Ja maiset huolet kaikuvaan. Kiitos veli, mutta kaipaa Saaralle ja Anderille. Toisemmin soittamaan. Neljäs soittaa. Kiitos. Hän haluaa väkisin laulaa muun muassa toisella. Tää on ollut oikein onnistunut. No, älä kerro kaikki. Mä oon perheessä rasuuksia, että meidän laulut ei oikein onnistu. Mutta mitä hätää, sinänsä mitä hätää on, kun ei kerrottu. Tuoksuvat tuomio, ei se mikään niin erikoinen laulu ole. Noin niin kuin laulajan kannalta. Mutta siinä on joku käsittämätön imu. Se on yksinkertainen. Ja se tempaa jotenkin mukaan, niin sen takia halusin tämän ottaa mukaan. Thank you.
Säri istuu salissa, niin muista tämä laulu, mitä me laulamme luettuna. Huikeat veljekset. Turussa on ruohoset, meillä on klemekot. Loistavaa, loistavaa. Siinä missä tuo hieman aikaisemmin kuultu Milaja, niin myös tämä seuraava todella kuuluu Vikin tavaramerkkeillä. Kappale, joka ei juurikaan esittelyä kaipa, mutta tässä on aika raju tämä tarina. Tarina on raju. Se kertoo tietystä luonteesta. Sitä ei ehkä voi yleistää, mutta tunnetuin kasakka lienee tästä laulusta johtuen. Hänen nimensä oli Stenka Razin. Kasakoiden kulttuurissa kuuluu johtajan kunnioittaminen. Johtaja valittiin demokraattisesti. Jos ei hän selvity, vaihdettiin. Noin vaan. Sanotaan, että kasakoiden demokratia oli ensimmäisiä Euroopassa. Kasakkaa kunnioitettiin, hänellä oli vastuu, kun he ryöstelivät. Kasakat hän oli niitä, jotka kävivät kylästä toiseen ja ryöstelivät omaisuutta. Se oli vähän niin kuin Robin Hoodeja, joista on sitten tullut ehkä rauhoittuneita. Stendalla oli erikoinen tapa. Joka ryöstöretkelle se ryösti itselleen uuden kihlatun naisen. Tällä hetkellä Stenka istuu nyt venessä taas pakenee. Hän on ryöstänyt kaunokaisen. Mennyt tietysti kihloihin taas. Hän istuu siellä veneen tuhdilla ja juhlan jälkeen on pienessä kampusessa. Ja tietysti hän rakastaa sitä naista sillä kertaa taas ihan kunnollakin kenties. Niin pojat sitten rupesivat niinku vitsailemaan, että on meilläkin kyllä johtaja. Yhden yön se viettää naisen kanssa samanlainen ämmä itsekin. Stenka kuulee sen ja hän suuttuu siitä. Se ottaa hänelle koville, vaikka poikien piti leikkiä siitä. Stenka miettii hetken ja sanoo, hei Volga, et ole vielä kasakalta saanut koskaan kunnon lahjaa. Stenka nostaa naisen ylelle ja paiskaa sen virtaan. Kaikki hämmästyy siihen. Stenka hoitaa senkin asian, hei pojat,
Lauletaan nyt edes kunnon laulu hänelle, kun se meni sinne. No, se on se tarinan nimi tässä laulussa. Выпить за все, что нам дало.